Nopeasti taas kerran. Pääsin aikuisesta koulusta ja puhuttiin sen aikuiset tiedon. Niin. Mä näytän vielä kerran tän mun petsi. Jotenkin nyt mä vaan niin paljon tykkään siitä. Kaikenlaista. Sitten tossa on se pikku. Tai ympyrä tai mitä nyt ostin. Niin, mitä pois? Oh my god. Noin. Joo. No kohtaa trade. Niin. Niin, mä teen itselleni kysymyksen. Totuus tai tehtävä. Verkkaa tän kameran eteen. Joo. Tehty. Tehtävä totuus. Totuus tai tehtävä siis totuus. Oota. Monta tilaajaa haluaisin, että sulla olisi. Miljoona. Mä en voi sanoa ne totuus tai tehtävä, vaan se, että kuka sanoo. Varmaan tiedätte. Se on hän, joka sanoo ne. Totuus tai tehtävä. Totuus. Anneleksä muilta, että sä saat tilaa? En. Okei. Totuus tai tehtävä. Tehtävä. Sä teit sen verkkausjutun, eiks niin? Joo. Niin, toinen tehtävä. Pussaa. Joo, en suostu. Kyllä suostut. Okei, tää on tehtävä. Noniin, toi on tehty. Okei. Totuus tai tehtävä. Mä en nyt viimeisen antanut totuus. Kenen on tilasta? Suhun. Joo, lopetetaan. Joo. Totuus tai tehtävä. Tehtävänä. Ne pussaa tai toista paikkaa. Mitä? En. Kyllä. Heti kun tänne tulee joku, niin sä pussaat sitä. Okei. Joo. Mä tehdään sit odottaa tässä niin kauan, kun noin. Joo, en mä sulla ai. Joo, kuka muu? Noin. Oh my god. Eikä mun kädessä. Oh my god. No niin, mä tein tehtävän. Joo. Mikä sun kädessä oli muuten? Yksi juttu. Okei, mä puen sen päälle. Din. Tiedän, tää näyttää vähän pieneltä. Pieni pölppi. Tällainen kädessä. Onko mä otan poiskin? Muuten, mä oon tosi iloinen, että mä sain 6 tilaajaa. Ihmeessä. Mä haluaisin lisää tilaajia, niin ihmeessä tilatkaa. En mä nyt silleen aio kirjaa, tilatkaa. Mut silleen nyt vaan haluttu tilata, kun mulla on vasta 6 tilaajaa. Mä aloitin, sanoisko 2 viikkoa sitten. Niin mulla on jotain tossa. Joo, niin sitä vaan. Viimeinen kysymys. Sä sait kysymys. Niin? Niin kysy. Totuus tai tehtävä? Totuus. No kysyksä vai et? Joo, kysyn.
Hyvä. No, tykkääksä musta oikeasti? Tietty. Joo. Joo, ei siis tarvitse tehdä noin. Ei tarvitse tehdä noin. Joo. Mut ihmeessä tilatkaa ja menkää pois ja painakaa peukkuu, jos nyt huvittaa. Mut nähdään ensi kerralla. Ja please tilatkaa.